palauta viittausta olioon, joka ei ole näkyvyysalueella. Se on kuule tärkeä joka rokkipojan tietää. Minä on tämmönen nörttipoika oikeesti. Mistään kova jätkä, mutta oikeesti on nörttipoika. Tää on ihan hurja jännittävä. Tää on tämmönen animaatio, missä Hulk taistelee Thoria vastaan. Tää Hulkin, Thorin velipoika, Loki, paha velipoika, on vienyt Bruce Bannerin Hulkin sisältä pois ja Hulk on pelkkä beton. Ja nyt Hulk taistelee sitten Thoria vastaan tässä Marvel-animaatiossa parhaasta päästä.